Moro! Nyt saatte tästä sitten tämän remppavideon, mitä mä oon lupailu jo monessa videossa, ja kokeilla, jos saataisiin tehtyä tää yhdellä otolla. Tässä nyt mun takana näkyy, kuinka on rappusia hiottu, eli täältä hiotaan nämä lakat pois kaikista no, eihän se onnistu yhdellä otolla. Yksittäisiä pystyrimoja ja mä en nyt tiedä hiotaanko me koko raput ja kaikki ja seinät on hiottu ympäriinsä ja tulee paklata maalata ja tapetoidaan sitten, että tapettivalintoja ei vielä paljasteta. Ja rappusissa on hieno varoitusmekanismi ja tällä lyö päätä. Siellä on toi mun rakentama laituri tossa, että pääsee tuonne yläkerran seiniin hioa ja maalaa. Täällä on vähän pimeä, täällä ei nyt välttämättä näe mitään. Täällä tulee täällä oli seinillä sellainen panelointi ennen vanhaa ja alhaalla oli tapetit täällä seinillä rappusissa. Noi ei noi, tiilet ei lähde mihinkään, mutta muuten noi seinät nyt sitten käsitellään. Sellainen lyhyt päivitys tähän väliin tästä remontista ja katsotaan sitten seuraavassa vaiheessa. Tässä nyt toi venehankinta vähän sekoitti kuvioita, niin vähän tää hidastunut tää hiomishomma, mutta kyllä se tästä jatkuu, kun sitten vähän palaa rytmit ennalleen. Ei muuta kuin seuraavaa kertaa. Se on moro!